Edellisessä videossahan päästiin purjehtimaan ja tultiin Grande Anse Arletiin, joka yhdessä naapurinsa Petit Anse Arletin kanssa lienee Martinikin suojaisimpia paikkoja. Vähän tavallista sisukkaammalla etsimisellä, tutkimisella ja neuvottelulla saimme jopa poijupaikan, jota täällä voi pitää onnenpotkuna. Nämä ankkurisysteemit kannattaa kuitenkin aina itse tarkastaa. Ei niistä kukaan vastaa. Ja samalla tietysti voi vähän katsella ympärilleen. Nyt sentään uskaltaa vähän maissakin käydä. Kylä koostui lähinnä biitsistä, sen takana olevista kuppiloista ja ravintoloista, joissa kuitenkaan allekirjoittanut ei päässyt ilman ennakkovarausta syömään. Vähän taempaa löytyi kuitenkin ihan tyydyttävä kauppakin, jossa sai sitten stuuvaukset tehtyä. Oli muutama sukellusfirma ja muutama katamaraanifirma. Turisteja varten nekin, paikallisia asukkaita lienee siellä vain vähän. Yhden päivän käytin siihen, kun kävin kävellen siinä pienemmässä Arletin lahdessa. Sieltä löytyi vähän muutakin kuin turistibisnestä. Myös ihan oikea kylä, joka mitä ilmeisemmin oli ollut siinä jo ennen näitä turistiaikoja. Ankkurointi on ilmeisesti täälläkin suojaisaa ja rauhallista. Kuitenkin oma koti kullan kallis. Viimeisenä päivänä sain napattua taksin lennosta ja lähdin Dukosiin. Välillä jouduttiin vaihtamaan taksia. Matka oli pitempi kuin olin odottanut. Takaisin tulos sujui sutjakammin yhdellä pienemmällä taksilla. Sen Dukosissa käymisen ideologia oli lähinnä käydä tuossa liikkeessä, josta sain tiedon paikallisilta sukellusoppailta. Sieltä sai hankituksi regulaattorin, joka nyt on tässä. Yksinkertainen, halpa. Mutta regulaattori kuitenkin, tuo pää kiinnitetään pulloon. Impulssiostona ostin lisäksi tämmöisen repun, johon saa pullon. Sitä pulloa en vielä saanut, ei löytynyt sopivaa, mutta se kun löytyy, niin
tuolla systeemillä aika paljon mukavammin puhdistaa koko pohjan kölin pohjaa myöten. Se juuri nyt ei ole ajankohtaista, mutta ollut pitkään mielessä ja nyt kähtipä eteenpäin tämäkin projekti. Ankkuripallossa vielä kiinni, mutta iso nostettu. Näyttäisi istuvan ihan hyvin reiveineen päivineen tässä uudessa puomissa ja korjattuna ja niin edelleen. Uudella asetuksilla niin ihan kauniisti istuu. Siltä näyttää. Joo. Aika jättää Grande Anse de Arlet. Tuulen kyllä pitäisi meidän aika hyvin viedä tästä pois, mutta kuitenkin sen verran kalliita veneitä takana, että varmuuden vuoksi laitetaan kone käyntiin. Purjehditaan. Nyt pelkällä iso. Olisikohan tuo edustava kuva meidän Salomonille. Siinä on Cape de Salomon, Salomonin niemi, joka me kierretään. Pian päästiin testaamaan ensimmäinen reivikin. Hyvin toimi. Ai katson, kun viimeksi on tämmöisessä. No suoraan sanoen kovassa siinä. 11 metrin tienoilla tää on koko ajan kovassa vastatuulessa. Menty tiukasti vastaseen. Mikä hajos?
väliaikaisesti. Vielä saatiin testata toinenkin reivi. Hyvin toimi. Ja luovittiin sitten tänne Forte Francen Lahden pohjukkaan cross-iletin osittaiseen suojaan. Siellä ankkuri piti. Tänne Lahden pohjukkaan. Tuosta salmesta tuskin kannattaa mennä, siinä on matalaa. Tuoltahan me tultiin tämän saaren tuolta. Tulipahan nytten molemmat reivit kokeiltua ja reivaaminen ja hyvin toimi uusi puomi ja uudet reivit ja niin edelleen, ei siinä mitään. Mutta nyt tämä vanha rullareiviköysi, niin sai tarpeekseen. Meni tuo kuori poikki tosta kohtaa ja yhtäkkiä rämpsähti sitten. No nyt se on se kuori poltettu ja laitettu vielä yhteen uudelleen. Ehkä tästä köydestä vielä tulee joku muu köysi, mutta nyt on sen tilalle laitettu dynemaa. Joo. Näyttäisi kyllä ankkuri pitävän, mutta ei vaan tee mieli jättää venettä. Itse asiassa tuolla tuossa ei ole varmaan puolta merenpenin kulmaa, niin on matalikot perän takana. Jaa. Täytyy keksiä jotain muuta saadakseen näitä maa-asioita hoidettua. Kun oli uusi puomi testattu ja hyväksi havaittu, niin voitiin rauhassa vanha puomi purkaa ja ottaa siitä kaikki mahdollinen varaosiksi talteen. Pukspröyti taas paikallaan. Vähän enemmän siinä on nyt reikiä, pieniä reikiä sen muiden velvollisuuksien jäljiltä. Ja siinä on riisuttu jäte vanhaa puomia. Vähän teki mieli heittää yli laidan, mutta ehkä se ei ole oikein kauniisti tehty. Vähän käytiin melomassa ja ajattelin lennättää tässä vähän droneakin, mutta lentokenttä on liian lähellä. Ilmoitti no fly zone. Emmi on täällä Ranskan lakeja rikkomassa. Kohta se aurinko laskeekin. Yksinkertaista ja hyvää scrambled eggs, cornet beefia ja sipulia, vähän mausteita. Joo, en tiedä. Joo, minusta ihan hyvän näköistäkin. Ja nälkäiselle tosi hyvää. Ilta taas pimenee. Tyypillisesti täällä aina tuulet hilliintyy yöksi.
joka on sinänsä ihan mukava ilmiö. Kylmähän ei ole. Vuorokauden ympäri on helle lukemat, päivisin 30 ja päälle, ja yölläkin tahtoo olla semmoista 24-25. Tästä nyt ei vitti kauheasti uidaan, sen verran suttusta tuo vesi. Joo, huomenna todennäköisemmin nyt sitten mennään marinaan. Sain nyt puhelimitse vahvistuksen, että Artemisilla on paikka 43 siellä aprikoosi marinassa, reilun 3 meripenin kulman päässä. No, ongelma on nyt, tuossa on toistakymmentä metriä tuulta, että saadaan ankkuri ylös.